Huomenna kello 9 huomenneksella katsoko uusia ohjelmia suomen ja vepsän kielellä omin silmin lähetyksessä. Kristian uskon ABC-ohjelmassa pastori Pentti Smets miettii arkielämäntä uskonnon asioita. Tällä kertaa hänen pakinen teemana on kaikki tietää tai kaikki näkee Jumala. Jotta selittyä näitä kristin uskon ominaisuuksia, pastori kertoo nykytekniikasta. Veroiden Tedolang-ohjelmasta tällä kertoa työ tiijussatta jokiita järvikalan mähnän hyötystä, niise Valentina Rogozina opastautaita laitama vepsäläistä perintehellistä syömistä kananmunie mähnän kerran.